tilanteeseen ja saadaan tämän illan sirkus tästä pikkuhiljaa käyntiin. Kello on tasan 5 ja se tarkoittaa sitä, että erätuomari puhaltaa pilliä ja näin päästään ottelussa eteenpäin. Taimi uudelleen, joko nyt saataisiin jonkinnäköinen hyökkäys käyntiin. Kyllä saadaan, kun Steenion jalka haetaan ja vielä, kun kaveri pääsee kokeilemaan, lähellä on, mutta Pyhäranta reagoi kyllä loistavasti tilanteeseen. Siinä nähdään prassi hyökkäjän vaarallisuutta parhaimmillaan. Yhdellä kosketuksella Simonovski saa pallon jatkettua eteenpäin ja sitten lähtee loistava nosto, aivan maaginen nosto ja pallo nousee vielä kertaalleen ja nousee yli maalin. Mutta kylläpähän oli Simonovskita kyllä loistava suoritus ja loistava on myöskin syöttö, millä Simonovski pääsee puolittain sinne karkuun. Tapaninen. Nyt ajautuu kyllä Tapaninen. Ajautuu todella koviin vaikeuksiin ja miten tämä homma päättyy? Ei ole pilkun paikka, mutta lähellä se on. Simonovski kaatuu tilanteessa ja kulmapotkulla jatketaan. Olipahan melkoinen seikkailu. Hostikka. Steenion pää löytyy, mutta Steenion puskusta jää kuitenkin voima täysin pois. Suoraniemi. Suoraniemi pistää nyt alakertaan ja nyt tulee Pyhärannalle kyllä todella kova kiire! Todella kova kiire! Ei ole todellista! Ei ole todellista! Mitä täällä tapahtuu, Marko Simonovski? Kolmannen kerran tänä iltana ja vieläkö kaveri vetää nilkkarallit, kun on paikka pistää pallo tyhjiin? Jälleen siellä välissä ja kylläpähän on paikkoja ollut valkopaidoilla. Ensimmäinen puoli tuntia pian pelattu ja sieltäkö nyt tulee sitten Jiikon ensimmäinen paikka? Kyllä tulee! Tomi Petrescu. Tapaninen suora Niemelle. Jalkojen välistä menee tämä syöttö ja se menee perille. Etokö Petrescu. Olisi oikealla kastalla hyvin tilaa Suoraniemelle. Pallo pelataan yhdellä kosketuksella ja nyt löytyy Tommi Kari sieltä! Tommi Kari! Tommi Kari pistää vanhaa seurassa vastaan pallo äkkiä ja katsokaa minkälainen maali! Pikkaisen kun pistää kaverille löylyä, että ollaan vaan tasapottuneet koko ajan, niin pääpelillähän Tommi Kari pistää pelin 1-0. Ja on kyllä komea pusku, venäläismaatti kauhoo tyhjää! Kuonista sitten vielä toinen maali tulee. Täällä on keskitys ja nyt on paikka, jai kun on lähellä jalka, päivänä näin puhalletaan pilliin ja ensimmäinen 45 minuuttia on pelattu, potku. Kurikas pelaa pallon nyt sitten vasemmalle kaistalle, siellä on jälleen kerran aika paljon tilaa tulla eteenpäin. Vastassa on Samu Suoraniemi, joka ei saa estettyä tätä keskitystä ja Steenio pistää pallon yhteen. Steenio pistää pelin yhteen, se on todella komea maali. Se on todella komea maali ja sitten lähdetään juhlimaan vieraskannattajien kesken, niin kuin asiaan kuuluu. Kylläpä on komeita maaleja nähty tänään kaksin kappaleen. Brassi hyökkää ja Steenio päineen välissä ja pallo maaliin ja peli on 1-1. JJK johto, se on kuivunut kasaan totaalisesti kuin ne. Vierailtu tuolla vierasjoukkueen kenttäpuoliskolla ylipäätään. Aivan yhtä maalia. Kenttä on täysin kallellaan tällä hetkellä kohti JJK-maalia. Taas tullaan. Hostikka nostaa takatolpalla ja sieltäkö tulee? Kyllä tulee! Lorenz Herzia peli 1-2. Oli paha. Kyllä taas jälleen kerran sellainen suoritus, että oksat pois. Ja ensimmäisen 10 minuutin aikana toisella puolella JJK on jälleen menettänyt aivan kaiken. Aivan kaiken! Lahti on paukuttanut kaksi maalia tähän ensimmäiseen kymppiin. Ja komeita sellaisia. Ne pistää tällaisen puoli korkean ja nyt on Mannisen paikka. Nyt olisi Mannisen paikka! Jai! Mies levittää vielä kaelle Etokille. Ei ole paitsio. Etokin keskitys. Ensimmäinen yritys. Se kirpistyy sinne puolustukseen. Ja nyt olisi paikka lähteä kokeilemaan! Ei ole totta, mikä paikka! Ja mikä laukaus sieltä lähtee! Ylärima pamahtaa ja se erottaa JJK tasoituksesta. Olipahan kyllä maukas laukaus. Se voi suoraan sanoa hermeettinen laukaus. Ja sitten kaikki näkevät mitä tapahtuu. Antto Tapaninen. Nyt on JJK vaikeuksessa. Simonovic. Ai kun on lähellä korjaa Simonovskihan. Se on totta kai. Monettako kertaa tänään Pyhäranta on vastassa. Ja tämänkin tilanteen Pyhäranta voittaa. Mutta...
Suoraniemi ja Tapaninen päättävät kumpikin nyt vaan katsella, että mitä mies tekee pallon kanssa. Tiputtaa alakertaan. Ja hitaasti, mutta varmasti sahataan nyt sitten JJK puolustusryhmitelmään sieltä rikki. Hauhia vaihtaa puolta oikealle kaistalle. Taimi. Taimenen loistava keskitys ja toinenkin paikka Jere Pyhärantaa. Ei pysty enää mihinkään. Kaksi torjuntaa, mutta kolmannesta pallo maaliin. Ja onko se Lorenz Hertzi, joka tekee toisen maalinsa tähän otteluun? Kyllä se vähän siltä näyttää ja kyllä tähän maaliin. Ikävä sanoa, mutta JJK-mahdollisuudet valuvat kyllä. Ne valuvat nyt sitten hiekkarannan santaan. Ei mahda mitään. Lorenz Hertzi, toinen maali tähän iltaan. Ja vaikka Jere Pyhäranta taistelee tilanteen loppuun asti, niin Tahvanainen. Yksin kolme ja lahtelaispelaaja vastaan. Etokö. Syöttövasemmalle kaistalle Tommi Karille ja Kariko nyt on se pelaaja, joka lähtee kokeilemaan. Kyllä lähtee! Kyllä lähtee kokeilemaan. Aleksander Vasiuttinin loistava torjunta. Hertzi. No niin, ja nyt on sitten melko erikoinen paikka, kun siellä Manninen kaatuu ja kaatuu Paakori ja se on Kohori, joka kaatuu, mutta Kekkonen pistää Mikko Hauhialle. Ja Hauhi hakee jälleen oikealta kaistalta omia. Kylläpä on millin tarkka syöttö. Kylläpä on millin tarkka syöttö. Ja sitten on seuraava paikka. Ja nytkö tulee neljäs maali? Ei tule. Ei tule, vaan liian kaunista karkkia sieltä nyt haetaan punasti, mutta nyt on liikaa miestä siellä paikalla ja näin Taimille pelataan palloja. Aivan kaikessa rauhassa pääsee Taimi nyt sitten tulemaan ja tulee kyllä. Tulee kunnes Kohonen ottaa pallon ja menettääkö vielä? Aivan käsittämättömiä tapahtuu tällä hetkellä. Aivan käsittämättömiä tapahtuu tällä hetkellä siellä Matti Kohosen tontilla. En tiedä mitä tässä pystyisi enää sanomaan. Sanat loppuvat aivan totaalisesti kesken. Paljon jää kyllä mietittävää kieltämättä Pasojalle tämän ottelun jälkeen. Eto kuudelle. Sitten lähtee sellainen tempaisu, että näinkö tähän ehditään? Kylläpä ehditään. Oikea kaistaa tullaan ja nyt on Tahvalaisen paikka. Kuin varkain tulee se JJK-tilaisuus kaventaa peli vielä 2-3, mutta Tahvalaisen suoritus tosiaan jaettu ja Lorenz Hertzillä näkyy ykköstähti on näköjään tänään mennyt, mutta katsotaan tästä vielä erilaisia suorituksia, nähdään vieläkö joudutaan tähdet jakamaan uudelleen, nimittäin vielä yksi nosto nähdään ja sitten seuraava paikka Lorenz Hertzi. Tuleeko hattu temppu? Ei tule ainakaan tästä vielä. Kulma on liian pieni. Hertzi heittää pienet jalka jalliteen ja sitten loistava on keskitys, mutta tästä puskusta jää voima pois. Haastaa siellä nyt neljä lahtelaispelaajaa, missä ovat kaikki muut? Pudotus alaspäin ja tämä suoritus on kyllä. Se on sellainen, että tuomaristikon päättää, että eiköhän tämä nyt jo riitä. Ei paljonkaan jättä.